Rinnekankaan Rene. Terve Rene. Terve, terve. Mikä sun paras saavutus tähän mennessä? Paras saavutus? No varmaan... No kyllä se varmaan viime talvena pääsin ekaa kertaa noihin X-Gamesihin tuolla Coloradossa pyörähtämään, niin siellä sitten, siellä meni ihan hyvin, olin kakkonen. Niin. Liittyykö tähän, että te laskette kirkon portaita jotakin spesiaaliteemaa? No yleensä nämä kirkon alueet, nämähän on... Nämä on upeita kuvat. Niin, nimenomaan. Tässä on hieno niin kuin tämmönen... Niin. Miten se oikein sanottu? Arkkitehtuuri vai miten sanotaan? Että muutenkin tämä alue on hieno ja yleensä nämä kirkot tuppaa olemaan vähän tämmöisen kukkulan päälle tällä hyviä käsikaiteita ja sen semmoista. Snoukkailuharrastus on aika makea juttu ja sitähän tehdään yleensä aika paljon joululomallakin. Että... Kyllä, kyllä. Joo, no kiitoksia. Tää on huippua homma ja tässä on siistintä se, että ei ole yhtä ainoa oikeaa tietä seurata, miten tätä kumilaattelua oikein harrastaa. Että ei muuta kuin kaikki mäkeet. Ei tarvi aina olla isoin mäki. Että no, hauskaa eritä. Voiko nyt sitten suositella valtimolaisille junnuille, että ne tulee laskemaan tästä kirkon portaita? Ei hauttomasti. Jos tulee laskemaan, niin muista sitten aina lähtisi putsuta kaikki paikat poikki. Niin jättää niin kuin on tullutkin tänne.